Moikka! Ihana, että oot löytänyt mun kanavalle ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään mä ajattelin tulla puhumaan vähän dissosiaatiohäiriöistä. Mä oon somessa jossain videolla sanonut ohimennen, että mulla on diagnosoitu dissosiaatiohäiriö ja tarkemmin sekamuotoinen dissosiaatiohäiriö. Mä oon ajatellut, että mä en halua puhua siitä vielä sen enempää ennen kuin mä saan aikaiseksi tehtyä tämmöisen yleisvideon asiasta. Dissosiaatio sanana ja käsitteenä voi olla tosi vieras tosi monelle. Mitä tulee dissosiaatiohäiriöihin, niin ne sisältää paljon semmoisia ilmiöitä, joita on vaikea ymmärtää, jos niistä ei ole itsellä kokemusta. Ja ne kattaa tosi paljon asioita sisälleen. Mä ajattelin, että tää video voisi nyt olla vähän tämmönen yleistietovideo siitä, että mitä ihmettä tämä nyt tarkoittaa. Mä kävin katsomassa nopeasti terveyskirjaston sivulta tietoa dissosiaatiohäiriöstä ja että mitä he siellä sanoo. Ja siellä oli luokiteltu asiaa tällä tavalla. Dissosiaatiossa mielen rakenteiden välille syntyy haitallisia katkoksia. Tavallisessa elämässä ihmisen tunteet, muisti, ajattelu, toiminta ja identiteetti ovat saumattomassa yhteydessä toisiinsa. Dissosiatiivisissa oireissa tai häiriöissä näiden yhteys katkeaa tilapäisesti tai pitkäaikaisesti. Dissosiatiivisiin häiriöihin kuuluvat dissosiatiivinen muistinmenetys, dissosiatiivinen identiteettihäiriö ja depersonalisaatiohäiriö. Tähän haluaisin itse lisätä sen, että on paljon myös muita dissosiatiivisia häiriöitä ja esimerkiksi tuossa ei nytten puhuttu ollenkaan siitä sekamuotoisesta dissosiatiivisesta häiriöstä, mikä itsellä tosiaan diagnoosina löytyy. Mutta tuossa oli ehkä semmoiset yleiset pääkategoriat tai semmoiset, että sitten ne muut häiriötyypit, niin ne on ehkä vähän semmoisia alalajeja noille, mitkä tuossa nyt oli mainittuna. Sitten tämä jatkuu tällä tavalla. Dissosiatiivisessa identiteettihäiriössä ihmisellä on ikään kuin kaksi erillistä persoonallisuuden aluetta tai tilaa, jotka vaihtelevat yleensä äkillisesti. Lyhytkestoiset satunnaiset dissosiaatio-oireet ovat normaaleja. Hoitoon tai arvioon kannattaa hakeutua, jos oireesta on haittaa ja aina jos epäillään varsinaista dissosiatiivista häiriötä. Dissosiatiivisten häiriöiden tärkein hoitomuoto on psykoterapia. Tuossa nyt puhuttiin noista dissosiatiivisista häiriöistä, mutta mitä ihmettä se dissosiaatio sitten oikein tarkoittaa? Dissosioiminen, niin se on siis ihan aivojen normaali toimintatapa ja varmaan kaikilla on kokemusta esimerkiksi siitä, että kun sä oot vaikka ajamassa autoa ja ajat jotain vaikka sulle tuttua reittiä, niin sä saatat havahtua jossain vaiheessa siihen, että hei, sä oot ollut ihan ajatuksissasi ja et muista yhtään, että mitä tuossa matkalla on tapahtunut. Ja että sä et ole havainnoinut vaikka yhtään, että ketä tulee vastaan tai liikennemerkkejä, mitä tien reunoilla on näkynyt tai tämmöistä. Toinen tämmöinen normiarjesta tuttu tilanne voisi olla se, että sä tajuat, että sä oot tuijottanut vaikka jotain seinää monta minuuttia ja et ole yhtään havainnoinut, että mitä ympärillä tapahtuu ja oot ollut semmoisessa ajatusmaailmassa. Ja nämä tämmöiset kokemukset, niin nämä on ihan normaaleja ja tälleen ihmisaivot toimii ja että kaikilla on tämmöisiä kokemuksia ja se ei tarkoita, että sulla nyt olisi mitään dissosiaatiohäiriötä. Dissosiaatiohäiriöstä aletaan puhua siinä vaiheessa, kun se dissosioiminen, niin se on oikeasti jokapäiväistä ja sulla kuluu tosi paljon arjesta aikaa siihen dissosioimiseen ja se häiritsee jollain tapaa sun perusarkea. No tuossa terveyskirjaston kuvauksessa, niin siinä puhuttiinkin jo dissosiatiivisesta identiteettihäiriöistä. Eli siinä tosiaan ihmisillä on tämmöisiä sivupersoonia. No mikä sitten aiheuttaa tämmöisen dissosiaatiohäiriön? Niin, dissosiaatiohäiriöiden ja erityisesti dissosiatiivisen identiteettihäiriön taustalla on usein kehityksellinen trauma, eli varhainen ja toistuva trauma, joka tapahtuu ennen 6-9 vuoden ikää. Jatkuva toistuva traumatisoitumisen uhka estää persoonallisuutta yhdentymästä kokonaiseksi, jolloin lapsi saattaa luoda erillisiä osia selviytääkseen eri tilanteista. Toi
6-9 vuoden ikä, niin se on normaalisti semmoinen ikä, jossa ihmisen niin kuin persoonallisuus, niin se kasaantuu semmoiseksi yhdeksi niin kuin kokonaiseksi jatkuvaksi identiteetiksi. Ja niitä vuosia aikaisemmin, niin ihmisillä, siis ihan perusihmisellä, joka ei edes omaa tämmöistä dissosiaatiohäiriöä, niin tämä identiteetti on hatarampi ja se on niin kuin vasta kehittymässä. Ja esimerkiksi lapset, niin ne mukautuu tosi paljon just siihen niin kuin ympäristöön ja vaikka siihen, että minkälaisia toiset ihmiset on. Mulla tosiaan itsellä on diagnoosina toi sekamuotoinen dissosiaatiohäiriö, mutta mullakin on osittaisia sivupersoonia. Ja mitä mä tarkoitan tällä osittaisuudella on se, että ihan niin kuin täydessä dissosiatiivisessa identiteettihäiriössä niin näiden persoonien osien välillä on tosi usein tosi vahvat muistikatkot. Eli sä saatat olla niin kuin jossain toisessa tilanteessa saatat käyttäytyä ihan täysin eri tavalla kuin sitten jossain toisessa ja saattaa olla niin, että sä et muista näistä niin kuin tilanteista yhtään mitään. Ja mulla sitten taas, niin mulla on eri persoonien osia mun päässä, mutta mulla näiden persoonien osien välillä ei ole niin suurta muistikatkoa, että se täyttäisi tämmöisen niin kuin dissosiatiivisen identiteettihäiriön kriteeristön. Onko dissosiaatiohäiriöihin sitten hoitokeinoa tai voiko tästä häiriöstä parantua? Niin hoitokeinona just on se psykoterapia. Ja itsekin mä oon käynyt 6 vuotta elämästäni psykoterapiassa. Ja sitten siihen päälle kaikki psykiatriset muut keskustelut ja tämmöiset. Mutta se riippuu tosi paljon tilanteesta ja ihmisestä ja siitä, että mitä juttuja siellä on niinku taustalla ja mistä se häiriö on niinku kehittynyt. Silloin kun puhutaan tuommoisesta ihan niinku dissosiatiivisesta identiteettihäiriöstä, niin siellä on tosi rankkoja juttuja taustalla. Ja semmoinen kehittyy ihmiselle tosi niinku traumaattisessa ympäristössä. Ja sen takia ne paranemisennusteet, niin nekin voi vaihdella tosi paljon niin kuin ihmisestä riippuen. On kuitenkin mahdollista, että nämä erilaiset osat kautta sivupersoonat, niin nämä integroituisi eli yhdistyisi niin kuin keskenään. Ja että sitä kommunikaatioa pään sisässä saisi lisättyä niin paljon, että ei olisi enää niitä vahvoja muistikatkoja. Ja periaatteessa se on ihan mahdollista, että ihminen pystyisi just kaiken terapian ja työstämisen seurauksena niin integroimaan nämä niin kuin persoonan osat yhdeksi kokonaiseksi identiteetiksi. Kuitenkin kun tämä häiriö kehittyy niin kuin varhaislapsuudessa, niin vaikka ihminen pystyisi integroimaan nämä kaikki niin kuin osat yhdeksi kokonaisuudeksi, niin tämä alttius näiden eri persoonien osien muodostamiseen kuitenkin niin kuin jää pysyväksi. Elikkä jos ihminen sitten vaikka kokisi myöhemmin elämässä traumaattisia tilanteita tai tämmöiset identiteetin jakautumiset voi myös tapahtua esimerkiksi isojen elämänmuutosten yhteydessä myös, niin jos tälle ihmiselle tapahtuisi tämmöisiä asioita sitten niin kuin elämässä jatkossa, niin se alttius siihen, että alkaisi luomaan sitten tämmöisiä niin kuin uusia persoonia, niin se on pysyvä ja sitä ei voi silleen niin kuin parantaa. Mutta siihen pystyy just vaikuttamaan, että minkälaiselta se elämä tuntuu ja kuinka tasapainossa sä sen asian kanssa oot ja kuinka tietoinen sä niin kuin niistä osista olet ja siitä, että miten ne vaikuttaa sun käytökseen. Miksi mä sitten itse nyt haluan puhua tästä asiasta avoimesti tänne sosiaaliseen mediaan, niin syy siihen on se, että silloin kun mä itse aloin epäilemään tätä asiaa itselläni, niin mä oisin kaivannut lisää semmoisia ihmisiä, jotka olisi kertonut niiden omista kokemuksista ja että miltä elämä niillä näyttää ja miten tämmöinen häiriö vaikuttaa niiden arkeen ja elämään ja jotenkin semmoista niin kuin vertaistuellista näkökulmaa. Sivupersoonat myöskin niin kuin asiana on semmoinen juttu, että se ei ole ehkä ihan mikään semmoinen niin kuin peruskahvipöytäkeskustelu. Että
ei ole ihan ehkä perusasia, että ihminen kertoo, että hänellä on eri identiteettejä pään sisällä. Ja tosi helposti tosi moni voisi pitää ihan hulluna. Ja voin sanoa, että itsekin silloin, kun kuulin tästä niin kuin ekan kerran, niin mä olin ihan, että mitä ihmettä, niin kuin, että miten tommonen voi olla mahdollista. Ja sitten varsinkin, kun alkoi sitten löytämään niin kuin yhtymäkohtia siitä omassa elämässä, niin voin kertoa, että se oli tosi pelottavaa. Dissosiatiiviset häiriöt toimii sillä tavalla, että ihmisen ei edes pitäisi olla niin kuin tietoinen niistä. Ja ne rakentuu silleen, että ihminen itse ei välttämättä koskaan saa tietää, että hänellä on tämmöinen niin kuin häiriö. Tämän johdosta mäkin olin siis ajatellut, että mä elän elämääni ihan normaalisti ja mun aivot toimii aivan normaalilla tavalla ja että kaikkien muidenkin aivot toimii tällä tavalla. Ja sitten jotenkin se, kun alkoi löytämään tosi paljon niin kuin samanlaisuuksia tuosta häiriöstä, niin se oli tosi pelottavaa. Mun epäilys alkoi siitä, kun mä törmäsin TikTokissa tämmöiseen ihmiseen, joka kertoi, että hänellä on dissosiatiivinen identiteettihäiriö ja on psykologiasta tosi kiinnostunut, niin aloin sitten katsoa, että mikäs homma tää onkaan ja että voiko tämmöinen oikeasti olla niinku totta. Ja sitten siitä aloin löytämään tosi paljon yhtymäkohtia. Hän tosiaan tilillään kertoi just niin kuin dissosiatiivisesta identiteettihäiriöstä, missä on niitä muistikatkoksia tosi vahvasti ja tosi erilliset ne persoonan osat, niin mäkin aloin sitten pikkuhiljaa tunnistamaan sitä, että hetkonen, että mähän toimin itse samalla tavalla ja että mullakin on ollut tommosia kokemuksia, että mä oon jossain tilanteessa käyttäytynyt ihan jotenkin niin kuin oudon tuntuisesti tai että jossain tilanteessa musta on tuntunut, että mä oon kattonut jostain niin kuin katon rajasta itteeni ja en ole ollut niin kuin yhtään yhteydessä niin kuin jotenkin siihen, että mitä mä puhun tai teen. Niin se oli tosi hurjaa, koska mä aloin sitten pelkäämään sitä, että mitä jos mullakin on oikeasti noin vahvoja muistikatkoja ja mä en oikeasti niin kuin muista mun elämästä ja käytöksestä niin kuin mitään ja että mitä jos mullakin on nyt jotain persoonia mun päässä ja mä en ole niin kuin yhtään tietoinen niistä. Ja se tuntui ihan jotenkin niin kuin utopiselta ajatukselta. Myöhemmin sitten, kun mä olin penkonut niin kuin tietoa tämän asian ympäriltä ihan hädissäni ja paniikissa, että mikä ihme juttu tämä nyt on ja mikä mua niin kuin vaivaa, niin mä löysin tietoa siitä, että on tämmöisiä niin kuin lievempiäkin muotoja, että välttämättä ei ole niin suuria muistikatkoja ja niin vahvoja tämmöisiä niin kuin persoonan osia, että semmoinenkin on niin kuin mahdollista. Ja se sitten rauhoitti mun omia ajatuksia tosi paljon. Silloin kun mä oon itse hakeutunut hoidon piiriin ja mä oon koittanut kertoa näistä mun epäilyksistä ja ajatuksista ja havainnoista niin kuin niille psykologian ammattilaisihmisille ja hoitohenkilökunnalle, niin mä oon kokenut tosi paljon epäilyjä ja vähättelyä ja semmoista, niin kuin, että mua ei ole oikeasti uskottu ollenkaan. Ja ei varmasti ole niin kuin pahantahtoisesti niin tehnyt, tai näin mä haluaisin niin kuin uskoa, mutta siltä se oikeasti tuntui ja se ei auttanut semmoiseen omaan oloon ollenkaan. Asiaa vaikeutti myös se, että siinä vaiheessa Suomessa ei ollut tietoa dissosiaatiohäiriöistä kovinkaan paljon. Mun piti itse sitten etsiä tietoa enkuksi netistä ja koittaa sitä sitten kääntää niille niin kuin terveydenhuollon ammattilaisille. Tosiaan jotkut ei ottanut sitä hirveän hyvällä, että minä tuun tuolta nytten peruskansalaisena ilman koulutusta ja alan näyttämään niille jotain artikkeleita jostain ihmehäiriöstä ja sanon, että hei, että mulla on tämmöisiä sivupersoonia mun päässä, että mitäs tehdään. Niin ymmärrän, että se on kuulostanut tosi niin kuin jotenkin absurdilta, että jos mullekin tulisi joku ihan puskista sanomaan noin, niin voisin ensin ehkä vähän kyseenalaistaa, mutta jotenkin se, että ei ole edes koitettu kuunnella ja on niinku kielletty se kokemus kokonaan, koska ei ole itse tiedetty asiasta, niin se on ehkä ollut se niinku satuttavin juttu. Mutta tosiaan tämä on se suurin syy, minkä takia mä itse haluan avoimesti kertoa tästä asiasta ja niinku dissosiaatiohäiriöstä omalla kohdalla, että jos tästä joku ihminen saa yhtään niin kuin vertaistukea tai jotain tietoisuutta tai jotain apua, niin jotenkin se olisi aivan mahtava juttu. Tämä oli nyt aika tämmöinen tiivis paketti tästä asiasta ja
tuun kyllä kuvaamaan lisävideoitakin, että tämä ei jää niinku pelkästään tähän. Niitä videoita varten niin haluaisin, että jos sulle tuli jotain kysymyksiä tai ajatuksia tähän häiriöön liittyen, mitä haluaisit kuulla tai mihin haluaisit jonkun niin kuin vastauksen, niin kommentoi ihmeessä tonne alas. Ja mä voin sitten sieltä poimia ja vastailla niihin jossain vaiheessa. Mutta tykkää videosta ja tilaa kanava, jos tämmöiset aiheet kiinnostaa. Ja katsotaan, että mitä tulee seuraavassa videossa.